sitten otetaan toinen jolle, joka on se lasten juttu. Arvotaan tämän. Annetaan tytön valita, annetaanko? Sopiko? No niin. Sieltä voit kaivaa vaikka sieltä alta jonkun ankan. Tosiaan lähin ankka sitten siitä ylöspäin, ja kun on lasten numero, niin otat sen numeron. Mä laitan sen ylös, anna mulle vaan. Ekin voi sen kuvata. Noin, ja se menee takas tänne. Mä laitan sen ylös, niin miten ankat lasketaan pikkasen tuonne, jos sillalta päin katsoo, niin oikeaan reunaan siitä keskeltä suunnilleen, ja yhtä aikaa sitten ankat lähtee. Pitää olla niin. Sen tuonne vielä tuonne Astolaan päin. Thank you.
Ja otetaan noista voittajista nytten kuva.